Selvä! Heti paikalla, sir! Konekiväri tulta! Hyökkäykseen! Selvä! Heti paikalla, sir! Pidä kiirettä! Pidä kiirettä! Kyllä, sir! Täys tuho! Olemme valmiina, sir! Jalkaväki on liikkeellä! Valmiina taisteluun! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Niin. Ampukaa heidät! Napakymppi! Heti paikalla, sir! Valmiina sitomaan! Valmiina, sir! Odotetaan käskyjä! Matkalla! Ampukaa! Kone näkyvissä! Olemme valmiina, sir! Nopeasti! Heti paikalla, sir! Tulta! Vihollinen tuhottu! Olemme valmiina, sir! Käskynne! Niin. Jalkaväki liikkuu! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Jalkaväki on liikkeellä! Valmiina palvelukseen! Valmiina taisteluun! Pidä kiirettä! Valmiina hyökkäykseen! Olemme valmiina, sir! Käskynne! Nopeasti! Emme pysty liikkumaan! Niin? Jalkaväki liikkuu! Selvä! Käskynne! Käskynne! Jalkaväki valmiina! Jalkaväki liikkuu! Selvä! Jalkaväki liikkuu! Olemme valmiina, sir! Jalkaväki on tulta! Jalkaväki liikkuu! Hyökkäykseen! Jalkaväki valmiina! Jalkaväki liikkuu! Onko käskyjä, sir? Käskynne! Odotetaan käskyjä! Kyllä, sir! Nopeasti! Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen! Kyllä! Valmiina, sir! Valmiina palvelukseen! Matkalla! Matkalla! Niin, sir! Jalkaväki valmiina palvelukseen. Valmiina taisteluun! Valmiina palvelukseen. Valmiina taisteluun! Pidä kiirettä! Heti paikalla, sir. Valmiina palvelukseen! Panssarintorjuja liikkuu! Auton voimansiirto on vahingoittunut! Jalkaväki on liikkeellä! Kyllä, sir! Matkalla! Jalkaväki liikkuu! Käskynne! Käskystä! Pidä kiirettä! Kyllä, sir! Rekka ilmoittautuu palvelukseen! Selvä!
konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Valmiina, sir. Niin. Onko käskyjä, sir? Tarvitsetko lääkintäapua? Valmiina sitomaan haavat. Niin, sir. Konekiväri... Valmiina, sir. Niin. Selvä. Valmiina, sir. Käskynne. Käskynne. Niin, sir. Käskynne. Valmiina, sir. Kyllä, sir. Käskynne. Valmiina, sir. Kyllä. Odotetaan käskyjä. Matkalla. Käskynne. Pidä kiirettä. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Valmiina, sir. Niin, sir. Selvä. Olemme valmiina, sir. Konekiväri liikkuu. Odotetaan käskyjä. Jalkaväki liikkuu. Jalkaväki liikkuu. Odotetaan käskyjä. Panssarintorjuja liikkuu. Käskynne. Heti paikalla, sir. Pidä kiirettä. Kyllä. Kyllä. Odotetaan käskyjä. Tulta! Niin, sir. Kuittaan. Niin. Jalkaväki on liikkeellä. Onko käskyjä, sir? Kuittaan. Matkalla. Jalkaväki on liikkeellä. Onko käskyjä, sir? Ajoneuvo on toimintakunnossa. Jalkaväki on liikkeellä. Jalkaväki on liikkeellä. Konekiväri liikkuu. Valmiina, sir. Kyllä. Heti paikalla, sir. Jalkaväki liikkuu. Pidä kiirettä. Nopeasti. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Olemme valmiina, sir. Odotetaan käskyjä. Vihollinen! Käskynne! Rekka ilmoittautuu palvelukseen. Matkalla! Käskynne! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki valmiina! Tulta! Tulta! Atakuje! Niin. Jalkaväki liikkuu! Odotetaan käskyjä. Konekiväri liikkuu. Niin, sir. Niin, sir. Kuittaan! Matkalla! Pidä kiirettä! Tarvitsetko lääkintäapua? Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Kyllä. Valmiina, sir! Vihollisia! Panssaritorjuja eli konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Selvä. Käskyjä, sir. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Selvä. Käskynne. Olemme valmiina, sir. Selvä. Olemme valmiina, sir. Kohde näkyvissä. Kyllä. Käskynne. Pidä kiirettä. Olemme valmiina, sir. Heti paikalla, sir. Olemme valmiina, sir. Selvä. Kyllä, sir. Kyllä! Jalkaväki liikkuu! Matkalla! Niin, sir. Niin. Konekiväri liikkuu! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Niin, sir. Pidä kiirettä! Hyökkäykseen! Valmiina palvelukseen! Hyökkäykseen! Valmiina hyökkäykseen! Valmiina, sir! Hyökkäykseen! Tuhotaan! Ajoneuvo on toimintakunnossa! On
Panssarin torjuntasotilas valmiina! Niin. Olemme valmiina, sir! Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Valmiina, sir! Jalkaväki liikkuu! Jalkaväki liikkuu! Käskynne! Käskystä! Jalkaväki on liikkeellä! Vihollinen! Valmiina sitomaan haavat. Hyökkäykseen! Sulta! Tarvitsetko lääkintäapua? Tarvitsetko lääkintäapua? Niin, sir. Niin, sir. Valmiina sitomaan haavat. Lääkintämies paikalla. Onko loukkaantuneita? Look at that, guys. It looks like the heavy Russian tanks couldn't handle the swampy terrain. Nopeasti. We could definitely put those tanks to good use. Valmiina, sir. Panssaritorjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Hei! Sain osuman! Niin? Onko käskyjä, sir? Odotetaan käskyjä. Käskyjä, sir. Niin, sir. Selvä. Kyllä, sir. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Valmiina taisteluun. Pidä kiirettä. Valmiina, sir. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Käskynne. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu. Kyllä, sir. Konekiväri liikkuu. Matkalla! Valmiina, sir! Pidä kiirettä! Onko käskyjä, sir? Huoltorekka valmiina! Heti paikalla, sir! Jalkaväki liikkuu! Selvä! Heti paikalla, sir! Kyllä! Valmiina hyökkäykseen! Kuittaan! Käskynne! Vihollinen näkyvissä! Jalkaväki liikkuu! Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki liikkuu! Kuittaan! Selvä! Pidä kiirettä! Heti paikka... Kulittakaa kohdetta! Konekiväri liikkuu! Valmiina, sir! Käskystä! Pidä kiirettä! Valmiina hyökkäykseen! Valmiina, sir! Valmiina, sir! Matkalla! Valmiina palvelukseen! Valmiina, sir! Nopeasti! Käskystä! Käskynne! Kyllä! Kyllä! Jalkaväki valmiina! Pidä kiirettä! Niin, sir. Nopeasti! Heti paikalla, sir! Kyllä, sir! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki valmiina! Onko käskyjä, sir? Huoltorekka valmiina! Kyllä, sir! Niin, sir. Onko käskyjä, sir? Niin, sir. Valmiina palvelukseen! Kyllä! Niin, sir.
käskyjä, sir. Onko käskyjä, sir? Nopeasti. Niin, sir. Niin, sir. Niin, sir. Niin? Kyllä, sir! Pidä kiirettä! Käskystä! Odotetaan käskyjä! Kyllä! Tarvitsetko panoksia polttoainetta tai korjausta? Käskystä! Valmiina palvelukseen! Valmiina palvelukseen! Konekiväri liikkuu! Konekiväri liikkuu! Valmiina, sir! Valmiina taisteluun! Jalkaväki liikkuu! Valmiina taisteluun! Käskynne! Jalkaväki on liikkeellä! Niin, sir! Selvä! Niin, sir! Jalkaväki valmiina! Onko käskyjä, sir? Kyllä, sir! Kuittaan! Panssarin torjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Käskynne. Niin, sir. Kuittaan. Niin, sir. Kyllä. Odotetaan käskyjä. Kyllä, sir. Onko käskyjä, sir? Niin! Heti paikalla, sir! Selvä! Valmiina hyökkäykseen! Konekiväri liikkuu! Odotetaan käskyjä! Niin, sir. Nopeasti! Matkalla! Jalkaväki valmiina! Kohde näkyvissä! Täys tuho! Selvä. Käskynne. Valmiina palvelukseen. Täys tuho! Valmiina hyökkäykseen. Tulta! Vihollinen tuhottu. Valmiina, sir. Kyllä. Pidä kiirettä. Käskystä. Tarvitsen lääkintämiestä. Olemme valmiina, sir. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Heti paikalla, sir. Konekiväri liikkuu. Niin, sir. Odotetaan käskyjä. Niin. Jalkaväki liikkuu. Niin, sir. Tarvitsetko lääkintäapua? Valmiina, sir. Valmiina, sir. Niin. Selvä. Tarvitsetko lääkintäapua? Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu! Kuittaan! Käskynne! Onko käskyjä, sir? Nopeasti! Kyllä! Valmiina, sir! Valmiina palvelukseen. Valmiina, sir. Niin, sir. Niin. Käskynne. Valmiina hyökkäykseen. Matkalla. Selvä. Valmiina hyökkäykseen. Nopeasti. Nopeasti. Heti paikalla, sir. Heti paikalla, sir! Vihollisia! Käskynne! Jalkaväki on liikkeellä! Valmiina, sir! Heti paikalla, sir! Ajoneuvo on toimintakunnossa!
Konekiväri liikkuu! Matkalla! Niin, sir. Panssaritorjuja liikkuu! Odotetaan käskyjä. Nopeasti. Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu. Niin. Pidä kiirettä. Valmiina palvelukseen. Heti paikalla, sir. Valmiina, sir. Valmiina, sir. Pidä kiirettä. Valmiina, sir. Valmiina palvelukseen! Matkalla! Konekiväri liikkuu! Konekiväri liikkuu! Konekiväri liikkuu! Onko käskyjä, sir? Kyllä, sir! Nopeasti! Kyllä! Nopeasti! Kyllä! Kyllä! Käskystä! Nopeasti! Kyllä! Kuittaan! Kyllä, sir! Pidä kiirettä! Nopeasti! Tarvitsetko panoksia polttoainetta tai korjausta? Valmiina taisteluun! Jalkaväki valmiina! Valmiina taisteluun! Matkalla! Valmiina palvelukseen! Odotetaan käskyjä! Kyllä, sir! Tarvitsetko lääkintäapua? Huoltorekka valmiina! Valmiina, sir! Valmiina, sir! Valmiina sitomaan haavat! Niin, sir! Valmiina, sir! Huoltorekka valmiina! Heti paikalla, sir! Valmiina hyökkäykseen! Kyllä, sir! Niin? Nopeasti! Heti paikalla, sir! Käskystä! Odotetaan käskyjä! Nopeasti! Käskystä! Jalkaväki liikkuu! Pidä kiirettä! Pidä vihollisia! Käskynne! Niin, sir! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki on liikkeellä! Kyllä! Heti paikalla, sir! Kyllä, sir! Kuittaan! Odotetaan käskyjä! Niin, sir! Niin, sir! Odotetaan käskyjä! Niin, sir! Valmiina sitomaan haavat. Olemme valmiina, sir! Heti paikalla, sir! Kuittaan! Selvä! Kuittaan! Nopeasti! Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir? Valmiina, sir! Onko käskyjä, sir? Pidä kiirettä! Niin, sir! Pidä kiirettä! Pidä kiirettä! Niin! Nopeasti! Odotetaan käskyjä! Ajoneuvo! Vihollinen näkyvissä! Jalkaväki valmiina! Kyllä! Niin? Käsky tulta! Käskynne. Pidä kiirettä. Valmiina, sir. Jalkaväki valmiina. Tarvitsetko lääkintäapua?
Tulta! Käskynne. Panssarin torjuja. Valmiina, sir. Niin. Valmiina palvelukseen. Tuhotaan kohde. Valmiina, sir. Odotetaan käskyjä. Avatkaa tuli! Jalkaväki... Avatkaa tuli! Kohde tuottu! Haavoitui pahasti! Panssarin torjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Matkalla! Odotetaan käskyjä. Valmiina, sir. Olemme valmiina, sir. Onko käskyjä, sir? Onko loukkaantuneita? Saalistan tankkeja! Vihollisia näkyvissä! Yes! Valmiina hyökkäykseen! Tulta! Pidä kiirettä! Olemme valmiina, sir! Kyllä! Käskystä! Niin? Kyllä! Vihollinen, ajoneuvo on toimintakunnossa! Olemme valmiina, sir! Niin, sir. Käskystä! Vihollinen! Hyökkäykseen! Matkalla! Tulta! Avatkaa tuli! Odotetaan käskyjä. Kyllä, sir! Onko käskyjä, sir? Valmiina palvelukseen. Heti paikalla, sir! Heti paikalla, sir! Käskystä! Odotetaan käskyjä. Kyllä, sir! Odotetaan käskyjä. Jalkaväki valmiina palvelukseen! Jalkaväki valmiina! Heti paikalla, sir! Valmiina, sir! Panssarin torjuntasotilas valmiina! Kyllä! Niin, sir! Käskynne! Tulittakaa kohdetta! Niin, sir! Käskynne! Onko käskyjä, sir? Kuittaan! Valmiina palvelukseen. Kuittaan. Käskynne. Konekivääriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Konekivääri on öljytty ja valmiina. Niin. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Valmiina hyökkäykseen. Niin. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Valmiina hyökkäykseen. Konekivääriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Konekiväri liikkuu! Matkalla! Kyllä! Konekiväri liikkuu! Konekiväri liikkuu! Konekiväri on öljytty ja valmiina! Pidä kiirettä! Käskynne! Kyllä! Kyllä! Valmiina, sir! Niin, sir! Odotetaan käskyjä. Jalkaväki on liikkeellä. Odotetaan.
käskyjä. Käskynne. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Niin. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Käskynne! Valmiina, sir! Matkalla! Valmiina, sir! Nopeasti! Valmiina palvelukseen! Heti paikalla, sir! Selvä! Tarvitsetko panoksia polttoainetta tai korjausta? Vihollisia näkyvissä! Käskynne. Heti paikalla, sir. Onko käskyjä, sir? Odotetaan käskyjä. Konekiväri liikkuu. Täältä pesee kuulia. Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu. Vihollinen! Käskynne. Selvä. Kyllä, sir. Käskynne. Jalkaväki liikkuu. Valmiina hyökkäykseen. Pidä kiirettä. Valmiina hyökkäykseen. Kyllä, sir. Odotetaan käskyjä. Valmiina, sir. Olemme valmiina, sir. Heti paikalla, sir. Valmiina palvelukseen. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Vihollinen näkyvissä. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Kyllä, sir. Valmiina hyökkäykseen. Ulta! Käys tuho! Heti paikalla, sir. Tuhotaan kohde. Tulittakaa kohdetta. Valmiina, sir. Selvä. Konekiväri liikkuu. Tuhotaan kohde! Käys tuho! Tuhotaan kohde! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Valmiina palvelukseen! Tulkaa! Jalkaväki liikkuu! Odotetaan käskyjä! Tuhotaan kohde! Konekiväri liikkuu! Olemme valmiina, sir! Tulittakaa kohdetta! Hyökkäykseen! Avatkaa tuli! Onko käskyjä, sir? Niin, sir. Odotetaan käskyjä. Kyllä, sir. Matkalla. Jalkaväki onni. Kuljetus valmiina. Panssari torju. Odotetaan käskyjä. Valmiina, sir. Pidä kiirettä. Käskystä. Käskynne. Onko käskyjä, sir? Nopeasti!